räjäytetään vielä koko peliala. Niin räjäyttää. Sinä ja minä, me ei tarvita ketään muuta. Penny. Me ei luovuta, että me tehdään jotain, mitä kukaan muu ei ole tehnyt. Tämä on tiimityötä. Ei pärjätä tässä yksin. Minun on tarvitsen tiimiä. Sun pitää jatkossa muistaa, että ihan kaikki ihmiset ei ole tietysti mulkkuja. Aika moni on. Hetkinen, hei, mikä toi on? Noora on mennyt kihloihin. Järjettömän paska idea. Me ollaan sovittu, että jos toinen meinaa mokaa, niin toinen puuttuu siihen. Joo, joskus 10-vuotiaana. Mä haluat järjestää mulle polttarit. Jäätiin aina kimpas jälkiistuntoon. Lapsuudesta nuoruuteen kuin ojasta allikkoon. Oi, halvaantunut ilman sua. No etän ole. Mä pystyn mihinkään. Sä kuvittelet, että kaikki on sua vastaan. Ainoa vihollinen on toi sun päässä. Koittasit tees jotenkin tästä päivästä selvitä. Musta vaan tuntuu, että mä oon koko ajan jossain välitilassa. No mitä jos sä tulisit pois sieltä? Mä en kadu mitään.